Vallitsevan poikkeustilanteen johdosta monet meistä työskentelevät nyt kotoa käsin. Vapaa-ajan viettoa ystävien ja sukulaisten kanssa sekä pääsyä harrastusten pariin on rajoitettu. Onneksi musiikkia kuuntelemalla, soittamalla ja laulamalla voimme vaikuttaa omaan hyvinvointiimme monin eri tavoin. Musiikki aktivoi aivoja hyvin laaja-alaisesti tunteisiin, tiedonkäsittelyyn ja motoriikkaan liittyvillä alueilla. Näin tarkkaavaisuus paranee ja oppiminenkin helpottuu. Musiikin kuuntelu aktivoi aivojen palkitsemisjärjestelmän lisäämällä dopamiinin ja endorfiinin eritystä, jotka tuovat mielihyvän tunnetta ja lieventävät jopa kipua. Musiikki vaikuttaa myös kiintymyshormoni oksitosiinin lisääntymiseen. Musiikin avulla voimme siis lisätä yhteenkuuluvuuden tunnetta ja sosiaalista luottamusta, vaikka emme olisi samassa paikassa. On kulttuureja, jossa ajatellaan kaikkien osaavan laulaa, tanssia ja luoda musiikkia. Olemme siis pohjimmiltaan musikaalisia kaikki. Ihmisellä lajina on taipumus tahdistua musiikin rytmiin automaattisesti esimerkiksi naputtamalla tahtia jalalla. Rytmi ja liike ovat oleellinen osa musiikkia. Musiikki aktivoi aivojen motorista aivokuorta etenkin, jos musiikin tahdissa aletaan liikkua. Voit siis virkistää työpäivääsi taukojumppaamalla tai tanssimalla lempimusiikkisi tahtiin. Valitsemalla erilaista musiikkia kuunneltavaksi voit vaikuttaa konkreettisesti vireystilaasi. Voimakkaamman ja nopeamman musiikin kuuntelu nostaa verenpainetta, sykettä ja hengitystiheyttä. Laita siis aamulla soimaan kappale, joka saa sinut energiseksi ja liikkeelle. Tempoltaan rauhallisen musiikin kuuntelu lieventää stressiä ja ahdistuneisuutta vähentämällä lihasjännitystä ja laskemalla stressihormonitasoja. Tällainen musiikki sopii ilta-aikaan. Näin voit musiikin avulla rytmittää päivääsi etätyöskentelyssä, kun siirtymävaiheet kotoa puuttuvat. Pidä huolta itsestäsi ja niistä, jotka kärsii. Anna almusille, joka eläkseen sen tarvii. Muista siellä rakentaa, missä kotimaahan sortuu. Koeta niitä rohkaista, jotka päätöksissään horjuu. Sillä jokainen, joka apua saa, sitä joskus tajumme santaa, antaa.